Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään on aiheena sesonki. Sesonki on taas alkanut, joten nyt on taas aika katsoa, mitä ilotulitteita on tullut hankittua. Autotilauksia en ole vielä edes kerennyt hakemaan, joten niistä tulee vielä oma videonsa myöhemmin. Ruvetaan katsoa, mitä on tullut hankittua. Aloitetaan vähän pienemmästä sällästä. Classicilta löytyy stroboja, sitten löytyy Tornado Sunflowereita eli perhosia, Spectralta Magic Whippejä 3 kappaletta, paketti Johopyron papattimattoa, rakettikaupasta F1-lajitelmia, löytyy Pyrofestival ja Extreme Box, sitten löytyy Leslien Color Me Crazy, enimmäkseen F1-luokan tuotteita, yhdet suihkut taitaa olla F2-kategoriaa. Näistä F1-lajitelmista tulee varmaan oma testivideonsa joskus myöhemmin. Tai ei koskaan. Katsotaan. Sitten löytyy vielä 2 pakettia Iconic Starsia, F1-luokan suihkuja, Funkelta Junior Fontanen F1-suihkuja, Spectralta House Party-suihku. Ja sitten löytyy Pyroallyn Maka Explosions ilmapommit. Ennen patoihin siirtymistä niin löytyy 1 patarivi, Funkelta Rising Python ja liilaan värinen. Videolla oli mun mielestä todella näyttävän näköinen, niin oli pakko ottaa 1 myös testiin. Sitten patoihin. Tuttu ja turvallinen SR-Pyron ESO, Johopyrolta 2 Adagio Kometta-pataa. Jälleen löytyy Europyrolta Waterloo Bridge, näytöstyylinen viuhkapata. Sitten löytyy vielä Star Tradeiltä Planet 9 viuhkapata. Sitten Johopyrolta Bombastic, isoputkinen pata, 25 laukausta, lähes kilo ruutia. Oli pakko myös ottaa itselle 1 testiin, koska oli niin hyvässä tarjouksessa. Sitten löytyy jälleen Europyron Cold Rush, 20 laukausta, 800 grammaa ruutia. Oli alkuvuonna niin hyvässä tarjouksessa, niin oli pakko ottaa taas mukaan settiin. Katsotaan seuraavaksi keppiraketit. Tuli otettua testiin Aalborgilta tämmönen keppisetti. 4 keppiä paketissa, 50 grammaa per keppi. Ei mitään muistikuvaa minkälaisia ne oli videolla, mutta sehän nähdään tässä jo muutaman päivän päästä. Sitten löytyy vielä 2 pakettia Europyron Shell Shockeja. Tässä oli nyt tämänhetkinen tilanne uuden vuoden setille. Tässä ei ollut ollenkaan autotilauksia kuitenkaan, joten niistä tulee vielä oma videonsa. Muista siis tilata kanava, ettei vaan missaa sitä. Se on moro!